azi o curte. Ai, ups. Jos mä mietin mun elämää 3 vuotta sitten verrattuna nykyiseen, niin melkeinpä kaikki on muuttunut parempaan suuntaan. Niin periaatteessa voisi paremmin olla, mutta ainahan voi olla paremmin ja aina voi mennä myös huonommin. Mutta päivääkään en kyllä vaihtaisi. Melkein kaiken saanut mitä aina halunnut. Mutta todella, todella kovan työn jälkeen. Parempaa tunnetta kuin isäksi tuleminen ei oo. Et en oo sellaista tunnetta ikinä millään päihteillä saavuttanut.